Ja loppuhäämöttä, viimeistä pätkää vielä. Tiukka on tilanne, 7 pelaajaa vaan alle paarissa tällä hetkellä. Ja Miko yksin nyt kärjessä, yhden heiton erolla. Ja tästä statsesta nähdään 3 birdia, 9 otheria. Mutta kuitenkin aika paljon keskittynyt tuohon paariin täällä. Birdie-heitto on tossa tosi hankala. Tälläkin on keskiarvo ollut 3,68, 3,56 ekan kierroksella avoidesluokassa. Sillä kuuluu hyvin, tuli puttiin sisään. Kollattu, tuossa viereisellä väylä. Joo, tää on tosi hankala väylä ainakin meikäläisellä. Rolleri ei oikein toimi, forella sinne ei pääse. Se olisi semmoinen, vähän tuossa Antsa-linjallakin on noita puita edes. Et kyllä se saa tosi tarkka heitto, mikä tonne osuu. Et toi rolleri ylämäkeen heitettynä näki jo siinä edelliseen kierrokselle, että se toimii hyvin, mutta en tiedä minne toi asettu. Joo, en mäkään kyllä muista, että niinku, onko nähnytkään semmosia Seppo, hyviä avauksia millään muulla kuin rollerilla. Seppokin lähtee rollerilla. Tietysti täällä Turussa on näitä sankareita. Legendaarinen Markus Ylikäännö vetää hyssellä tuolta oikealta mettän yli. Ei voi käsittää. Veikkaan, että tää on yksi niitä semmosia harvoja väyliä, mihinkä aika moni pro-pelaaja, kun tulee tiille, niin ei oikein tiedä, mitä tekisi. Harvoin tulee semmoista, ettei näe ihan selkeät linjaa. Tossa mä lähtisin jotain hysseflippiä kokeilemaan, mutta kun se ei tohon tuuleen ole kovin helppo heittää. Mites tiukasti sä itse teet pelikirjan sillä tavalla, että väyläkohtaisesti, että niin voiko siitä kuinka helposti sitten poikena? Mä käyn aika tarkkaan läpi sen radan. Mietin ihan tarkkaan, että mitä mä lähden heittämään. Yritän kyllä pitää siitä kiinni, se tuo semmoisen rauhallisuuden siihen tiille. Tiille tullessa, että sä tiedät jo etukäteen, voit vähän miettiä, että mitä tehdään, kun se väylä on mielessä. Jatkoheitot pitkillä väylillä, niin niitä varten täytyy harjoitella sitten semmoisia savosmaisia get out of trouble. Siellä voi olla jännän putin paikat. Ei helppo työ siinä, mutta se nähti se pirkku. Kyllä, ja rollerilla. Yksi niistä harvoista. Taisi olla yli 10 metrinä. Siinä. Seppo on kyllä vahva tommoinen yleispelaaja. Sillä on pitkä drive ja pitkä putti. Se nähtiin viime vuoden SM-kisoissakin. Ja ei pelkästään perus right hand, back hand, hyzer, vaan siellä löytyy rollerit ja foret ja, joo, ja uksikin. Mä jotenkin, siis mä yllätyin viimeksi, kun näin Sepon peliä, että siellä on niin vahva se fore. Mulla on jotenkin mielikuva, että se ei sillä niin paljon pelaisi. Mutta ehkä mä oon ollut väärässä tai sitten se on kehittynyt. Siis kyllä Seppo on aina pelannut forellakin, mutta nyt se on niinku saanut sen forenkin sen verran pitkälle, että no tässä nähdään hienosti uusintana. Niin se on saanut siitä sen verran pitkään, että pärjää ihan sinne Suomen parhaiden joukkoon. Ei ehkä ihan vielä Ville Piipumintoilla, mutta eipä siinä sitten montaa muuta olekaan. Eikä Tapani Aulu. No en mä heitä kuin pitkälle sitä furea. Mä tykkään kyllä heittää furea. Heität vihaisesti. Heitän niin vakailla kiekoilla, että ei ne oikein mene niin pitkälle. Kyllä nyt ohjaaja heruttelee tässä oikein. No ihan oikein. Siinä on sellainen birdie, että aika harva peruspelaaja on ikinä tehnyt. Joo, siis niin kuin puhuttiin, niin ei tämä väylä, tässä on birdejä tosi vähän, mutta ei tämä hirveästi erottele. Se on siellä keskikastiin 10. helpoin väylä ollut toi. No on se ainakin vaikeampi kuin tämä seuraava. Tämä on ollut taas sitten helpoin. 2 ekalla kierroksella noin 0,25 heittoa alle paarin, eli 2,792,75. Tämä on ihan ehdottomasti helpoin väylä. Jopa melkein tuolla kaatiksen mitoissa voisi olla par 2. Olisi, se on helposti. Toisaalta mun mielestä on ihan hyvä, että oli aika rauhallinen veto. Tämä oli diapameissa. Meneekö se pönttöön? Eikä ole lähellä. Ei lyhyeksi jäi selkeä. Joo, siis toisaalta ihan hyvä, että on yksi sellainen oikeasti helppokin väylä. Kyllä niin kuin ProTourilla kuuluukin joku väylä mennä alle paarin. Ihan vaan sen takia, että tulee omanlaisensa paine siitä, että tavallaan tarvitsisi saada se birdi. Sekin on yksi, mikä pitää osata käsitellä. No, Juhana on tehnyt tällä hienosti hidastettuna koko väylä. Loppukierros mennäänkin vähän pidemmän kaavan kautta. Tässä vähän erilainen tyyli, sen valo tähän. Kyllä. Aivan voi puhetta. Tämä on hyvä esimerkki väylästä, missä oman kiekon tuntemus, se vaatii oikein semmoista hyvää näppituntumaa tuohon heittoon. Tuntee, kuinka se kiekko lentää, tulee lentämään.
Ja se on eri asia pistää jotain isoa pommihysseä ylivakaalla lätyllä vaan täysin. Kyllä. Tuollaista pitää hallita täysin se linja, mihin se lähtee. Kohtalaisen kapea linja ja vähän alamäkeä, niin ei ole helppo saada oikeita tatsia kiekkoon. Tässä on kolme oikein hienoa malliesimerkkiä. Katsotaan, pistääkö Miko samaan putkeen. Veikkaa semmoista ihan pientä ylikääntyvää. Koval spinnille heitetty. Oho, vähän väpätti kädestä lähtien. Periaatteessa ihan hyvä, mutta vähän oikealla. Niin kuin tos, ihan täsmälleen linjaa. Joo, toi näytti mun silmään, että siinä muutettiin sitä heittosuuntaa. Nyt heitettiin sinne niin kuin alaspäin. Ja se muutti heti sitä rytmiä vähän. Se näytti erilaiselta. Niin oli, joo. Mitä Mikon heitto muuten. Niin kun se ei lähtenyt heittämään enemmän vaakatasoa, antanut sen pudota sinne alas. Joo. Tässä on, kun korjaa just tuossa rinteen pohjalla, siinä kun heität vähänkin liian korkean, niin se sitten liitää kyllä aika pitkälti helposti. Se just tekee sen, että tekee mieli heittää sellainen matala. Mut siinä, kolme aivan millissä. Siinä on oikein niin kuin nostot. Ei ihme, että keskiarvo painuu alle paarin tästä. Nyt on semmoinen kunnon Amerikan väylä. 265 metriä par nelonen ja vähän ylämäkeä. Tässä jos jossain, niin saa losootella menee. Ja vaikka tilaa on, niin tää on ollut kans siellä toiseksi vaikeammasta ja kolmanneksi vaikeinta ja kahdella ekalla kierroksella. Tuossa muuten toi ratakartta on vähän väärä, se on se perusväylän muotoinen, eli tuossa vasemmalla ei ole auttia oikeesti. Toi on vaikea, että tässä joutuu nyt tuohon tuuleen, risti vastatuuleen heittää semmoisen ylikääntyvän ja hallita vielä tuntee kiekkoa. Toi ei ole helppoa, ja tässä pitäisi päästä vielä pitkälle tuolla avauksella, niin kuin Seppo taitaa nyt päästä, että sä pääset edes harkittees suoraan korille sitä lähestymistä. Tässä kun oli pari vuotta sitten, oli European Openin qualifier Eurotour-kilpailu, niin silloin nähtiin, kun siellä oli Jeremy Collingia ja Nate Dossia, ja ei ollut niillekään helppo väylä, että vaikka heittomitta on vähän eri luokkaa kuin useimmilla Suomen perusrivipelaajilla. Ihan mukavan näköisiä avauksia kaikilta tässä porukassa, mutta ei noita näytä ihan siltä, että pojat heittäisi ihan täysiä, että mahtaako riittää sitten. Vai onko semmoinen tuuli, että ei ole edes yritetty vetää ihan täysille mitoille. Varmaan tuuli vähän, koska Mikolla näytti kääntymään vähän yli toi liikaa. Heittona varmaan aika samalla niin kuin talin kiinteä 18 Mikolla. Vähän ehkä korkeampi joutuu. Periaatteessa joo varmaan. Tosin tässä niin kuin voi heittää pitkällekin, siellä Miko ei voi heittää täysin, koska... Paul Macbeth katsomassa. Joo, sieltä hyvin pongeli. Ehkä Jussi Meresmaa on siellä myös. Sekin oli paikalla. Paul oli tullut, niin kuin, mikä se oli tuon jälkeen? Oli juuri Euroopan Mastersilla sitten Ruotsissa heti perään, mutta Paul ei ehtinyt tähän kisaan ilmeisesti. Oli kyllä Suomessa jo, mutta muita sitoumuksia. Mun mielestä katso siihen malliin, että Mikolta vähän heittomittaa oppeen. Joo, kyllä kannattaa. Joo, tässä tällä radalla ihan samalla layoutilla oli tosiaan Eurotouria kisailtiin. Silloinkin muutama jenki oli paikalla silläkin kertaa. Tämä väylä on semmoinen, että tämä on kannattanut kyllä koutata etukäteen, koska tämä on niin aakea-laakea. Koko ajan pikkainen tuommoinen kuperatoi pinta, että siinä on vaikea arvioida etäisyyksiä. Niin tässä on kyllä kannattanut viettää, jos se ei ole paikallisia, niin paljon aikaa treenata tätä väylää. Että nuo etäisyydet tulee tutuksi, kun sä oot avauksen jälkeen vähän poikkeuksia, että aina eri paikassa. Kyllä. Jossa pystyt yhtään hahmottaa, että missä mitäkin on kiintopisteet hakee ympäri sitä väylää, niin se helpottaa sitten sitä. Ja kun toi ei ole tosiaan sellainen väylä, mitä pelattaisiin normaalisti lausteellakaan, niin ei, se on ihan sama, että pitäisi tosiaan paikallistakin käydä vähän tsiikailemassa. Siinä on periaatteessa vähän niin kuin kaksi väylää yhdistetty, mutta ei nyt ihan sitäkään. Et siitä on paikalliselle hyötyä, kun ne treenaa tuolla, niin siinä tulee väkisinkin käveltyä edestakaisin tuota aluetta, niin ne mittasuhteet on hyvin, hyvin hallus, vaikka väylä onkin vähän erilainen. Joo, tosin osan tämän layoutin väylää on kyllä autissa muilla tai perusväylillä, eli periaatteessa noista paikoista ei tule heiteltyä, mutta joka tapauksessa on ihan oikein siinä, että on niin kuin tuo Lay of the Land hallussa. Tulee. Putoisiko kivi tuossa loppumetrellä? Siis onko Miko kahdella heitolla? Se on Seppo. Joku Seppo, niin siis kahdella heitolla pitkällä. Helposti. Helposti. Eihän siinä ollut se 265. No niin, strong sidelta sisään. Joo.
Seppo on kyllä oikeastaan, jos ajattelee niin kuin pelaajana, niin se on aivan mahtava esimerkki monelle pelaajalle, koska se nyt on niin asennoitunut, että tästä tehdään tästä lajista hänelle elanto, niin se on hieno pioneeri tässä lajissa. On, vaikka onkin meikäläistäkin näkee puolet nuorempi, niin kyllä ehdottomasti on ollut yksi niitä esikuvia, jota on kuitenkin katsonut, kun lajin on itse päätynyt. On ja oikeasti Seppo on sellainen ihan oikea true professional, niin kuin Pasi Koivu on Suomessa. Että... Mutta mä oon kuullut jotain sellaista huhua, että sullakin taitaa tulla tuossa kesällä sellainen kokeilu, että miten se toimii se frisbeegolf-ammattilaisuus. Joo, me päästiin nykyisen työnantajan Powergripin kanssa yhteisymmärrykseen, että mä saan kesätöitä, että mä vietän kesä, heinä, elokuun ihan täysin frisbeegolfin parissa. Kiitos työnantajalle ja Powergripille tästä mahiksesta, niin pääsee ihan kunnolla keskittyy ja harjoittelee ja pelaamaan ja edistää laji. Ei paha, niin kuin turkulaiset sanoo, että aika kermasta settiä. Tässä oli muuten justiinsa, kun tähän päädyttiin, niin Sepon heittolinja mä oon kahdella ekan kierroksellekin ihaillut että frisbeegolfin suola ehdottomasti, että omilla vahvuuksilla pystyy pelaamaan. Mä en taju tota se heittolinjaa. Vissiin se tekee jonkun S:n tuolla ylhäällä, vai onko se joku backhand upsi. Ei, kyllä se on tosiaan, en mäkään ole nähnyt kuin Seppo ja Jynkä, Jyri Salmisen Jyri, jotka heittää tuota yli vakaata vaan antsaa tuonne taivaalle ja pitää olla todella korkea, mutta... Okei, eli se tekee S:n siellä. Kyllä se S:t siellä tekee. Tämä on sitten tämä 16 väylä, nyt kun pojat on jo pitkälle pelannut, niin tämä on ollut kanssa ja vähän yllättäenkin aika helpommasta päästä. 7. helpoin. Se on kuitenkin siellä reilusti plussan puolella, niin jos ajattelee väylien vaikeudesta. Ja toi on semmoinen, että itse tuohon lähtisi jotain midarilla, suoraan lentävällä kuluneella midarilla tähtää suoraan tuohon linjaan. Saa kyllä pitkälle. Tähän oli 100 metriä yli tämä väylä, eikä ollut, mutta alamäki vähän tietysti. Pelaa toki reilusti alle 100 metrisenä just sen alamäen kannalta. Tai kyllä. Takia. Kovaa sinne ei tarvitse heittää. Tai sitten tekee sillä tavalla, kun Savonen on tässä periaatteessa paljonkin pelannut, että heittää driverilla täysin vaan, kyllä sitten jonnekin stoppaa. Ja eiköhän se jonnekin osa. Ja. Pari väylää jäljellä, tilanne on tasainen. Yhden heiton sisällä 3 jätkää. Homma tasottuu. Tämä on taas semmoinen rima-asetusväylä itselleen. Että tässä kun sä asetut, mä oon monta kertaa puhunut jossain meidän Powergripinkin videoissa, että siinä vaiheessa kun sä asetut tiilettää siihen laille, mistä sä oot heittämässä, niin sä tiedät siinä sekunnissa, oot sä treenannut tarpeeksi. Kyllä. Oli se on hyvä vertaus. Oli se sitten lähestyminen, putti tai drive, niin sulla on se itseluottamus, kun sä katot sinne, että kyllä mä tohon osun. Ei se välttämättä joka kerta osu, mutta sä tiedät siinä sekunnissa, siinä hetkessä, että onko tullut treenattua tarpeeksi. Ja nimenomaan sitten se, että kun sä astut siihen tiille ja tuntuu, että en ole treenannut tarpeeksi, niin takas bagille toinen kiekko, forehysse ulos putkesta. Ja 7.5 voimakkuudeltaan drive, että se menee kyllä varmasti keskelle sitä väylää. Et tässä on hienoja heittoja nähty Koivun Pasiltakin muun muassa viime kierroksella silloin, oli tuohon eka vai toka kierros, niin ihan suoraan korille, että ei ihan ei itsellään riitä siihen itseluottamus, että sinne vielä, eikä oikeastaan mittakaan. Että. Joo, tarvitsisi onnistua aika täydellisesti. Joo. Sitten se on vähän tuommoinen kapea ränni, niin aika pienet prosentit, että siitä oikeasti osuu. Ja se on yksi, mikä pitää tiedostaa. Pitää tietää, että mitä ei osaa, niin sitä ei kannata yrittää välttämättä. Toki joskus on tilanne, missä sitä kuuluu yrittää, mutta kun ei sitä koskaan opi sitten yrittämättä. Tässä on keskiarvo ollut 3.91 ja 3.79 avoimessa luokassa kahdella ekalla rundilla, eli meille kee kuitenkin bokin puolelle. Se on aika raju keskiarvo väylää, jossa ei ole OB-tä eikä mandoja. Kyllä, mutta se alku kyllä aiheuttaa siihen ongelmia. Taitaa olla aika lailla paari voittosta tulossa. Se on Kallelle tärkeä putti, tosi tärkeä. Kallella paari putti tulossa. Kyllä. Kyllä. Pysyy mukana edelleen pelissä. Tiukka paikka, tiukka suoritus. Tähän paljon poikia on jännittänyt. Tuossa kun katsoo historiaa taaksepäin, katsottiin tuossa etukäteen, niin Sepolla oli edellinen voitto ollut 2014. Se oli... Seppo oli voittanut tässä Pro Tourilla keväällä Porin kisa. Sitä mä muistan, kun itse jäin toiseksi. Seppo siinä sanoi, että oli aika helpottava voitto, kun taisi olla 3 vuoteen ensimmäinen.
Joo, se oli 2011, joka oli edellinen voitto. Siinä oli vähän sellaista välikautta inttiä sun muuta välissä. Ja Mikolla oli 2013 syyskuulta edellinen voitto. Baltic Sea Tour, Charanzai Openista. Siinäkin vuoden verran OK-voitosta. Joo. Jasperi on kyllä ollut tosi kova kaveri, että se on... Jasperilla on junnuista toistakymmentä voittoa, mutta ei taida olla yhtään pro-voittoa avoimesta ainakaan tätä ennen. Että näin muistaisin, että ekoja kertoja tässä kisassa oli tuolla ihan kärkikorteissa. Tämmöiset on hyviä kisoja kisapään puolesta. Tosi hienoa, että heidänkin vanhemmat on lähtenyt. Siis aina missä Jasperi näkee. Nyt kävi kyllä huono säkäkaalella. Aivan huikean näköinen heitto, mutta nousi pystyyn tuossa kummulla rullas auttiin. Tuommoiset voi tulla aika kalliiksi. Se on raaka toi. Se oli niin täydellisen näköinen heitto. Miten sä itse Tapani heitit tuohon? Forehysse tuonne puskaan, mihin Miko heitti. No ei siis, mä heitän oikeasti Forehyssen tuohon vaan, ja se jää siihen päälle, jos jää. Ei, jos jää. Niin, okay. Kyllä, joskus käy huono tuuri ja se menee, mutta Forehysse pysyy paremmin, kun se tulee siihen ylös tasanteelle. Pönkkärihysse taas menee tuonne niin kuin rinteen puoleiseen suuntaan, skipi. Mutta mä oon oikeasti pelannut tätä 2010 SM-kisoissa vielä, että Forehysse tuonne puskaan, niin sieltä saa putota alle aina kolmonen. Aika mielenkiintoinen lähestymistapa. No ei ollut maista, me nauttiin. Seppo hakee alivakaalla. Seppo muuten hakee holaria. Seppo oli kaksi perässä ja laski, että on pakko saada sisään. Niin ainakin juureen. Niin, tai ainakin juureen. Se näytti kyllä siltä, että nyt haettiin sellaista suoraa linjaa, että... Jos se ei mene koriin, niin voi mennä kyllä pitkällä. Se on vaikea heitto tuommoisen rinteeseen. Se täytyy saada siihen rinteen suuntaisesti putoamaan. Ainakin kohti sitä ylämäkeä, että se kuolee siihen saman tien, ettei se lähde kuitenkaan skippaamaan. Putteri tai midari on semmoinen, millä melkein itse lähtisi tuohon kokeilemaan. Se oli mennyt yli sen kummun, eli tuon paha paluuputti, mutta on pakko saada koriin, eli täysillä vaan runata. Oh god. Ei onneksi voi olla totta. Ei Macbeth mitään. Ei vitsi, auttiin. Eli nyt oli sitten, siinä meni niin kuin mahdollisuudet kisan voittoon siis. Ja tosta tulee vitonen kortti, joten ei. Jasper oli heti sellainen ilme, että kun näki sen Sebon edellisen, niin ei edes yrittänyt, mutta kun alle vaan. Varmasti eli tästä tulee vitonen Sebolle, Kallelle nelonen. Hei, puttaisiko Miko jo? Ei, Miko puttaa birdiä. Vai? Hetkinen, no kohta se nähdään. Kohta nähdään, mitä se teki. Oli niin järkyttävä toi rolleri, että meni ihan... Heittoon. Mä muistan, mä olin katsomassa sitä finaalia ja mä en tajunnut, että miten se niinku tapahtuu. Otti baari, joo. Joo, eli Miko puuttaisi birdinsä vaan alle. Olikohan Mika tossa kohtaa? Tässä muistan, niin siinä tuli kyllä sellainen tilanne, että kaikki näitä tuloksia laskettiin jonkin aikaa, että miten siinä oikeastaan oli tapahtunut. Mutta kyllä siinä niin kävi, että kolme kaveria lähtee pelaamaan sudaria. Vastaava kisa viime vuonna olin itse sudarissa Pasin kanssa, ja Pasi on uudestaan sudarissa nyt kahden muun kanssa. Sudarit on kyllä hienoja, siis niistä niin hyviä ja huonoja muistoja. Niissä kyllä käy kaiken näköisiä. Sieltä vaan veljelliset kättelyt ja ei muuta kuin uusi keskittyminen ja heti vaan takas sinne tiille ja iso porukka lähtee kalliin. Ja oliko siinä Pasikin tasoissa nyt? Joo, siis Pasi nousi kakkoskortissa kolmanneksi, siinä on sudari. Nähdään Pasiakin sitten. Sudari aloitetaan kakkosella. Laustellaan tämmönen perinne, että tuonne kakkosen taakse pääsee niin hyvin yleisö katsomaan, että siellä aloitetaan aina sudari. Plus tietysti tuosta vikalta vähän on helppo siirtyä kakkosen tiille, ei tarvitse mennä sinne ykköselle alas. Pasi parhaan kolmannen kierroksen pelanneena aloittaa sudarin. Joo, Pasilla oli kyllä kova se kierros, se heitti. Ei se ollutkaan kuin kolme alle. Joo, tuossa oli sen verran tuulinen päivä, että ei siellä mitään ihan huippukierroksia tullut. Schusterit hyssällä taas uudestaan liikkeelle. Pasi itse asiassa pääsi vähän tuollaista matalempaa linjaa, ei tullut ihan sellaista hirmupommitusta. Ui, oli skipillä aika lähellä. Kyllä aika täydellinen heitto oli. Mä veikkaan tosta, kun multa kysyttiin, että kuka oli kuka tulee olla ensi vuonna
kovin tekijä, niin mä veikkaan, että Pasin treenikämppi nyt siellä Kaliforniassa saa kyllä semmoisen homman aikaa. Että Pasi kyllä tekee, niin kuin, jos ei se nyt ole aikaisemmin jo lyönyt läpi, niin nyt se lyö. Joo, kyllähän Pasi oikeastaan otti sen Suomen ykköspelaajan viitan viime vuonna, mutta Suomessa oli monta hyvää suoritusta. Seppu voitti Euroopan mestaruuden, Pasilla oli tosi kovia suorituksia, Jalle veti huippukisat Euroopan mestaruudessa, mutta oikeastaan kukaan ei pystynyt sitten pitämään sitä ihan sitä niin kuin aivan toppitasonsa koko kautta. Että olihan sitä vaihtelevaa, mikä on tietysti ihan hyvä pelin kannalta. Onhan taso jo sen verran leveä, että tässäkin näkee, kaikki heittää täydellisen heiton, niin taso on niin leveä, että hyvänä päivänä melkein kuka vaan sieltä Suomen top 20, top 30 tasolta voi sen voiton napata Pro Tourillakin. Joo, ja tuossa normikierroksella kakkonen ei ole semmoinen erotteleva väylä hirveästi, mutta kyllä tässä täytyy saada se kiekko sinne lähelle sitä koria ja tuolla avauksella. Se on ihan erilainen hyssä lähtee tuohon heittämään. Mikonkin heitto oli ollut hyvä, mutta se oli vähän skipannut. Että Pasi hakee tuulilta voimaa. Joo, kuitenkin sama linja kuin Mikolla aika lailla. Joo, mutta pyörii vähän lähti toki. Hieno putti, laittoi uimaan tuohon tuuleen, että oli matalan putin, että ei ehdi tuuli vaikuttaa. Joo, mä itse pyrin kanssa aina ratsastaa sillä tuulella, että yrittää vastatuuleen, kun pistää, niin sillä mun perinteisellä nousapilla, niin se on pakko pistää semmoinen, että se vaan ratsastaa ja luottaa tuuleen. Paljon spinniä, mutta vähän vauhtia. Kallekin vaihtotekniikka, normaalisti joo, enemmän roikottava putti, pisti matalempaa, laajempaa. Näkisi jo ilman katsomatta puita, että tuulee, kun pojat muuttaa heittotekniikkaa. Joo. Eli Mikolle kolmossia, kato jäniskevennys. Mikolle kolmossia ja Pasi ja Kalle jatkaa ratkomista. Helpolla väylällä jatkuu. Mutta on hyvä, tälläkin voi se ero tulla jo. Joo. No niin, nyt on Pasilla voiton avaimet käsissä. Kallelle ei sen verran pahaan paikkaan siitä, joiden se kolmonen sanottu. Että Pasi voi jo, periaatteessa voisi nyt seiftata, jos tällä väylällä yleensäkään voi seiftata. Maksi kädessä ja varmaan tulee taas sellainen korkealinjainen heitto, että se kerkee vielä niin kuin kampea itsensä takaisin kohti koria sieltä. Kyllä, täydellinen. Ei, hetkinen, osuiko se sisäkurvi vai ulkokurvi? Vähän meni mun mielestä sisäkurvista. Joo, näytti jo ihan täydelliseltä, mutta ei vaan. Ei antanut lauste armoa. Joo, tuossa pari edellistä kierrosta kun katsoin, niin huomasin, että monet lähti liian matalalla, että kiekolle ei ole niinku periaatteessa ilmaa tulla takaisin sieltä. Ja tuossa Pasi on selkeästi harjoitellut noita heittoja maksilla, niin korkeampaa, että sillä on mahdollisuus tehdä se S. Kiinnittäkää siihen huomioon. Siinä oli muuten vielä ison myrskyn jäljiltä pari tuulenkaatoa tuolla. Ei toki väylällä, kun Pasi ei ollut ihan väylällä, mutta siinä molemmilta aika oppikirjamaiset seivaukset tuohon korin viereen. Helpot. Tai no. Joo, meinasin jo sanoa, mutta no meni tällä kertaa. Se oli riittävän hyvä. Ei se aina tarvitse olla täydellinen. Varmat paarit pois. Jaha, sitten kolmatta vielä. Tässä kohtaa, jos Nordic Petillä olisi liveveto, niin pistäisin Pasille, koska Pasi saa tuohon bossiin vauhtia sen verran, niin saattaa Kalle vähän hävitä tuossa pituudessa. Pasi vaihtoi vaatteet äkkiä tästä. Ehkä pysäytyskuvassa edellisen päivän vaatteet. Ja lähti muuten tosi nättiä linjaa. Se lähtee niin vaivattoman näköisesti. En ihan nähnyt taivasta vasten. Vähän näytti, niin kuin, että olisi feidannut liikaa sinne vasemmalle. Että olisi sinne vähän puskien väliin tullut, mutta me ei ihan vannoa. Mutta on hyvän näköinen. Kalle näytti taas, että prodiskukset tunnetaan ja se lähtee just eikä meille. Mutta itse asiassa sekin feidasi aika paljon sinne lopussa. Taisivat molemmat päätyä sinne puskaan vasemmalle puolelle. Molemmat pelkäsivät sitä tuulta. Tuossa on tuollainen kymppi vähän yli varmaan. Onko tuossa rinkiä piirretty. Siinä on koivua olla rivissä. On siinä muuten rinki. Eli tuommoinen 10.5-11. Joo. On toi Pasin putti. Pasille tuommoinen perusnosto. Kyllä. Tuommoinen. On se semmoinen jävä. Oletteko huomannut, että Pasi hidastaa kävelyä sitä enemmän, mitä pidemmät se pistää putin siihen. Joo. Kävelee hitaampaa korille. Olisiko Kalle sitten ehkä yhden puoli metriä lähempänä? No,
Vähän tommonen antikliimaksi, mutta... Oh. Näin se menee, näin se menee. Vähän joutui mukavuusalueen ulkopuolelta puttaamaan, että... Joo. Vähän rytmi hajos. Siellä kuuluu TD Jani Mäkelän kuulutus. Voittaja Pasi Koivu. Pasi on kyllä kova, ei kanttien lopu kesken. Se on vähän niin kuin Macbeth, että aloittaa tasaisesti ok, mutta sitten loppuun vasta se aina kiristää. Joo, se on kyllä, ei ole toista varmaan niin kova viimeisen kierroksen pelaaja Suomessa kuin Pasi. Ja Pasi otti tästä hyvät pisteet tourille ja päätöskisaan sitten ratkuvaan Sepon kanssa voittoa, ja kisahan kisailtiin sitten Kankaan päässä, ja siellä se Pasi sen tourin voiton varmisti. Sieltä kisasta tällä kaudella ei saatukaan videokuvaa, mutta ehkä ensi kaudella sitten taas Pro Touria lisää. Kiitoksia. Kiitos kaikille. Heittäkää hyvin.